Toni Jutunen on kaksinkertainen nuorten maailmanmestari. Taustavaikuttajana löytyy isä Jari Hervannasta. Kyllä se tosi mahtavalta tuntuu, että kuitenkin nuorten maailmanmestaruuskin suhkot harvinaista herkkua Suomelle ja vielä kun oma poika oli siinä mukana, niin kyllähän se hienolta tuntui. No kyllä, kokoonpano oli semmoinen, että kyllä varmaan niin kaikki ootti, että voi mennä pitkällekin. Että alakusarjassa tieten pojat vähän takerteli, että siinä tieten on vähän jo usko meinas mennä, mutta koko ajan pojat paransi peliä ja hyvä oli lopputulos. Kyllähän kaikilla pojilla arkituu hyvinkin nopeasti vastaan, että varmaan nyt parin kolmen päivän sisällä viimeistään niin taas tapparan rinkiin mukaan ja pelit jatkuu siitä.